No niin, se olisi Muveks tässä taas terve. Olis puintihommaa taas. Ja sori tuossa kuului kännykästä vissiin tärinä. En tiedä kuinka se vaikutti tähän videoon. Mutta otetaan taas, nyt ihan vielä otetaan tuolta vähän keskemmältä, mutta vauhdista mäkin on tuossa puinut, niin en mä siinä voinut kuvata. Ja uutta action kameraakin yritän tässä havitella jostain vähän sponsorin avulla, niin ei oo vielä. Ja kännykälläkin tää nyt on ihan ok kuvata. Jotenkin kun pitää jotenkin tätä näin ottaa vasten, niin se on ainakin jossain lukee, että se on paljon parempi, mutta vähän huono pitää ottaa, että itsekin näkisi jotakin, mutta se siitä sitten niin. Mutta joo. Isse siellä on nyt puimassa ja aivan hemmetin hienot puintikelit on nyt tullut, vaikka yöllä siinä on paljon pakkasta ja näin. Johonkin lakopaikoissa voi olla kuuraana, tuoskaan nyt esim. Ei oo. Tää on meidän viimeinen pelto. Tuossa on pari leveyttä niin eri ohraa. Jätettiin, että pääsi tuonne kauemmas menemään. Siinä näkyykin puimatonta. Niin siellä on kans eri laiketta voittoa. Tämä on mitia. Se on voitto-ohraa. Niin siellä oli niin märkä paikka silloin kun kylvettiin, niin oli pakko jättää sinne sitten myöhemmälle. Ja näin, että sen on heitetty sitten vähän aikaisempaa laiketta. Tää mitihan on myöhäisempää. Niin, ei siinä. Otetaan tässä nyt rinnalta tyhjää ja mitenkä mä laitan tämän vaikka tähän tällä lailla teille näkyviin. Minä tiedä, ei onnistu. Sori taas tuo tarina Facebookin näköjään tuli tällä kertaa ilmoin. Tää on tämän huono puoli tämä. Jaha. Ei sitten, siellä tuli näköjään. No niin, siinä on lakoa. Kaksin kerroon niin sen takia se on laasa. Se vähän voi tuottaa onkeella maa. Mutta heit siinä. Sinne vaan tavaraa ja mä heitän tämän taas raakana niin kun mä nämä monet kännykällä YouTubeen pistän, niin se on niin nopea upata tällä kun on tuo 4G, niin netillä on kätevä upata. Ja miten tätä nyt turhaa editoimaan, kun mä noihin muutenkaan, mutta yleensä heitä kuin intro ja näin, niin ja saa samalla sitten täällä, jos mä nyt vaikka kärryn ja odotan rinnalle tulemista, niin siellä tuli taas möttöstä matkaan. Ne on vähän tuollaisia tympeitä möttöset, en tiedä saiko siitä mitään selvää. Niin. Tässäkin pitää kärrymiehen olla hereillä ja puimurimiehen kanssa, että tyyliin lopettaa tai sitten vaan niin, että ei lopeta tyhjää ollenkaan, sitten pitää kärrymiehen vaan olla erityisen hereillä koko ajan. Mutta ei siinä mitään. Sori, jos tää nyt vähän jonkin verran täris. Ei mennyt kyllä keskellä. Ihan suht kuivaa tavaraa tämä on, mutta ei nyt kovin kuivaa eilen mitä tätä puitiin. Toisesta kohtaa tää on siis semmonen 15 hehtaarin pelto, niin, tai pala niin sanotusti. Koko pelto on jotain 25 hehtaaria on. Itse asiassa on yli 26. Mutta niin. Näin. Ja vaihdehan on M2. Ei M3. Ei kuinka tää mulla on omasta Näin. Vähän kaasulla saa pelattua. Siihen loppu ja siellä on yksi kärry, mikä ollaan vedetty itse asiassa. Mä oon puinut sen täyteen ja näin, ei siinä. Hyvä peilistä näkyy torvi, katsoo silleen hetkonen. Mutta niin, tämä on tarkoitus jättää nyt tänne, että tää kärry painaa sen verran paljon ja näin, niin ei tätä kannata, niinku tää painaa tyhjänäkin jo tämän Scanian alustalla, niin okei, laitteen lämpötila nousee. No, vissiin vähän tehdä reisseillyttilaa taas, siellä tuli pikku möttönen. Mutta jotain huomautusta tää nyt tässä ilmoittaa mulle. Joo. Niin tosiaan tää on Scanian alustalla. Tai
mähän tein tämän silloin, joo mä oon niin monessa videosta mä selittänyt tämän kärryn tarinan, en mä tätä ala enää selittämään, mutta niin painaa himputin paljon ja ei sitä sitten tätä ajateta kovin paljon pellolla. Silviisi, siellä on, kyllä näyttää komiata. Täältä tulee parasta kuvaa. Traktori niin lähti. Itse mä voisin suoristaa tämä ensi tyhjöitä varten vähän hiukan paremmaksi. Ajetaanpas se siellä on komiata. Mä tässä vaan suoristan tämän kerrallikin siinä teille komiata katottavaa. Vai komeeta, kuinka se nyt ite kukakin haluaa ottaa ja näin. Tää ollaan se vähän paskaa. Vaikka ei ois kauaa kyllä, kun puhuristin muijan kanssa sitten, jos kun oltiin tää kärryajaiset vähän tylsää, niin puhuristellaan sitten. Ei siinä. Jätän se vähän tästä niin. Sillain sieltä pääsee hyvin tulemään ja kääntymään tai tulossa suoraan tähän kärrylle. Joo. Se voi olla siinä. Sammutetaan siihen ja käydään katsomassa vaikka tehdään tässä vähän pidempää videoa, niin käydään vähän katsomassa. En tiedä, saa nähdä vaikka mä en heitäkään tätä raakana. En tiedä, tehdään sitten näette lopputuloksesta sitten onko introa ja onko kenties laittanut jotain tekstiä tai jotain. En tiedä. Pitääkö taas pistää päähän tämän? Mä en vaan tiedä yhtään mitä te näette. Kuinka urpoa tätä ääni nyt kuulostaa. Niin kuin muuten ei olisi urpoa. Joo. Kyllähän nyt kaudella käydään näinkin kun pitää niin aika tasainen. Mutta tässä on tämä yhdistelmä. Siinä on tällainen tehty. Siis tämähän on meillä ollut tää käyry kauan, mä tarkoitan tätä kuormaa mikä siihen vähän. Hei mitään, sellaista touhua. Viimeisiä puintia. Mitähän sitä nyt vielä olisi? Tässä olisi yhteensä, sanotaan, tuolla niin sanotusti nevan takana, tai saaren tausta me sanotaan. Eli siis tässä on tämä mitseosuus. Sen takana on siellä vielä, olisiko siellä, ei siellä ei kyllä ole kovin paljon. Siellä on hehtaari. Joo, sanoisiko hehtaari? Voi olla no joo, hehtaari sanotaan näin. Ja täällä on 5-6, olisiko 6 eli olisiko 7 hehtaaria. Vielä puimista, mukaan lukien tämän menoa ja tämän pellon. Itse mä voin näyttää, että tää on tää meidän isoin pelto, niin eli tämän verran puitiin eilen, mitä nyt ei paljon puitu. Tämä mitä tuolta näkyy, pääsee ehkä näkemään tuolta rajaa. Tämä pelto jatkuu, mä zoomaan tällä gennykille. Eli tuo lato on vähän niin kuin, se on helvetin kaukana ja se on niinku, ei ois puolivälikään. Tuolla on sitten mitä voi nähdä, jos näkee mitään pikseleistä selvää, niin siellä näkyy kuivaaja ja tuomottiista naapurin kuivaaja. Niin tuonne hallin päätyyn meillä loppuu tuo pelto. Se nyt ei ole kovin leviä, mutta tää on yhteensä, jos pituutta laskee sieltä tuonne päähän, olisiko se 1,3 kilsaa, 1,4. Että siinä saa jyystä, jos päästään menemään, niin kerkeä nukahtaa. ei siinä. Kyllä niitä varmaan pidempiä ja isompiakin peltoja. Onhan tää nyt sillä lailla vähän monihyväinen tää pelto menee tuosta niinku, no jos näkee rajaa yhtään tuo aurinko tällä komiasti paistelua. Sillä lailla, että vähän tuosta, itse asiassa menee tuosta suht suoraan tuosta mettään reunaa pitkin tuolla. Ja siinä on tuo lato pistetään varmaan maahan aika nopeaa. Tai piakoin ja tämä lato kans. Eihän niistä nyt oo ku haittaa, meillä ei oo niissä yhtään mitään. No laudat varmaan menee myyntiin, että ne saadaan sieltä revittyä jotakuinkin ehjänä. Ja muuten tuolla ei oo mitään käyttää muut menotyyliin. En mä tiedä mitä niille tekee, niille materiaalit polttaa, voiko niitä polttaa, en tiedä. Mut sellaista.
tällainen video tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsitte. Tää nyt oli sitten viimeinen puintivideo. Melkein sen ensimmäisenkin mä taisin sanoa viimeiseksi. Toisen mä nyt ainakin sanoa viimeiseksi, mutta tämä on nyt sitten viimeinen. Että niin. Mulla tulee nyt tässä vielä tiedoksi tällainen, että niin mä menen Tahkolle tossa perjantaina. Kuopio Nilsiä Tahko, kuinka nyt on Tahkoon niin Holiday Clubin Blaze, niin sinne ensiksi muijan kanssa niin sunnuntai, maanantai, sitä äiti ja iskäkin tulee sinne, se on iso sviitti, niin sinne mahtuu, siellä on muutama makuuhuone ja näin edelleen muitakin paikkoja vielä. Ja näin, niin nekin tulee sitten sinne maanantai illalla kai. Ja näin, siellä sitten mä tuun sieltä pois perjantaina, että siinä tulee väli, ettei tuu video, ellei mä sitten siellä kuvaa jotain poroja. En minä tiedä, mutta semmottiista. Täällä tällainen meininki ja mun varjokin on tuollainen puoli kilometriä. Mulla on vähän pitkät jalat, no joo justi. Sellainen huumori alkoi taas tällä kertaa. Muut on ollut koneagrias, täällä puiraha viimeisiä ja tosiaan huomenna on lauantai, meitsi on vartijahommis huomenna ja sitten tosiaan sunnuntaina sinne Kuopioon ajelemahan Tahkolle. Ei mitään. Meitsi kiittää ja kuittaa. Kiitos kun katsoit tämän videon. Se on moikka moi, moi moi. Nähdään ensi videossa. Morjes!